Tarte. Normal. Mä en halua kattoo heiniä nyt. Hä? Niin. Heiniä. En mä tiedä, jotain heiniä tuossa alussa oli. Mä en muista tästä pelistä paljon. Se lähtee jostain mökistä. Joo. Tai joku, niin tää kai joku harjoitus. Muistaakseni. Mikäs luukku täällä on? Sit kun sä meet ulos, niin siellä on joku papin näköinen äijä. Hei, niin muuten onkin. Joka haluaa pappi, mitä sinne haluaa? Niin, toivottavasti ne pappi sinne haluaa ainakaan sitä. Minä en ole valmis antamaan sellaisia. Voi haluta jotain tämän tavaraa. Niin. Joo, mä en halua pappi nyt jutella, että me tota vaikka ahdistelee nyt pikkupoikia tätä. Niin joo, tää on luostarissa, tää on löytänyt rauhan. Go to the ruin for basic moves training. Start by walking to the door. Mikä ovi? Mikä ovi? Hei, onks täällä papin joku salainen huone? Pysyks mä? Ei, mä en pysty. En pysty availemaan. Pystyy avaamaan, on liian salaista. Pappien pervot salaisuudet. Jeesus, minä tulin. Mutta miksi? Jeesus, minä olen tehnyt pahoja tekoja. Minä tulin tunnustamaan minun syntini. Tai jotain. Niin. Minä kysyn kysymyksiä, että miksi minulla ei ole hiuksia? Miksi sinä veit minun hiukseni? Ja minulla ei taida olla muitakaan karvoja. Voi, miksi sinä veit minun hiukseni ja karvoni? Padre. I have sinned. Avanti, figlio mio. Nythän Hitman meni kaappiin papin kanssa. I have killed many people for money. Hei, nyt se pappi lähti. Minne se... Benvenuti, ragazzi. Purtroppo la chiesa è chiusa. Venite domani, per favore. Benvenuto, vecchio amico mio. Nyt me löysi sitä pappia naamua. Help, nyt ne hakkaa sen papin. Nyt Hitmanin pitää mennä pelastaa pappi. Uh-oh. Heittivät oudon paketin maahan. Mites sieltä paketista mahtaa löytyä? Kenties donitseja. Veitsi, jossa on lappu. We hope you enjoyed the famous Italian hospitality on our beautiful island. However, there will be a slight charge for your stay. You will prepare a cash transfer of $500,000. Agency, this is 47. Patch me through to Diana. We need to confirm your ID registration, please. My number is BRO3886. No, put Diana on, she'll recognize. 47? This is Diana speaking. Laittaa lamppu päälle. It's good to hear your voice again. Olla tuiman näköinen. You'll be pleased to know your skills are in great demand these days. You're almost a legend amongst our customers. Diana, I'm not looking for work. I need some information on a Giuseppe. Ja näin hänen vaatteet oli vaihdettu. What have you got? Sieltä tulee postimies. Hänelle tuli hätä. Minäpäs menen tuota.
Minäpäs tulen tervehtimään postimiestä. Et huomannut mitään, et kuulu mitään. Kusia ihan rauhassa vaan. Tämä la- Ei! Viimeinen kuseesi! Tuo tänne! Tuo tänne sieltä! Noni. Sitten tota... Mites minä... Ei! Älä nouse! Hei! Satana! Miten sinä heräsit noin nopeesti? Nyt kyllä pysyt... Nukut hyvin. Noniin. Satana. Sitten minä riisun sinut alasti, koska minä opin papin oppeja tota, ja siellä sanottiin, että kannattaa riisua alasti. Ja sitten minä otan nämä kukat. Näin. Sitten minä menen soittamaan ovikelloa, enkä juokse yhtään epäilyttävästi tämän. Toivottavasti he eivät kysy, että mihin minun karvani ovat lähteneet. Terve vartijat, mitä kuuluu? Tehkää vain minun ruumiin tarkastus, minä tykkään siitä. Ei, mitä helvetti? Ai niin joo, mä unohdin. Oh my god. Ei nyt kuule, kuulkaas. Unohdin mun aseet. Oh my god. Unohdin aseet taskuun. Saatana. Uusinta käpälöintivartijat. Nyt minulla ei ole mitään epäilyttävää. Kiitos. Mitä? Mitä tämä nyt tarkoittaa? Minä olen vain posteljooni mies, joka on tuomassa kukkia, en tiedä kyllä minne. Ja he sanoivat, että älä tule tänne. Saanko minä kenties mennä sisään? Kai minä saan. Jaa. Oh, grazie dei fiori, li stavamo aspettando. Oh, flowers, okei. Mitäs minä sitten teen? Jaa, hän lähti pois paikalta. Minä taidan sitten kipasta tänne yläkertaan. Väärä ovi. Ei mitään. Tämä ei tiedä hyvää. Ei yhtään hyvää. Ovi kiinni.
Ei, mitä se teki? Mitä se pääsi tuolta? Minä haluan vain halata sinua. Tämä on postelioinen tilattu halaus. Joku tilasi sinulle halauksen. Sitten olet... Mutta kun minä halusin vain halata teitä...